No, moi. Mitä? Moi, Maki. Jaa, aikakoneen Maki vai? No ei sentään. Joo ei, me ollaan uusia täällä. Mä oon Raimo. Ihan tässä vaan näitä lehtiä. No niin, mekin tässä vähän katsellaan, että miten roskikset palaa. Aivan. Ei. Kaikki vaan luulee, että me poltetaan vaan roskiksia, mutta kyllä me tehdään paljon muutakin. No niin, joo, tässä on Pasi. Noi. Pasi, se on englanniksi pillu. Tai pussy. No niin, Pasi, sanoppa sedälle päivää. Turvasana on sitten pehmeä jänis. Okei. Aloitellaan Hei. etureisistä, että hakataan ne Hei. ja sitten Oliko se tulossa kirjoitettavaksi? tästä lähtee. Ei, kiitos. Okei. Nimeä.